Hei, olen Nuuska Muikkunen. Eräänä päivänä muumit toivat minun huolehdittavaksi timantin, jonka omistajalla olisi ikuinen elämä. Muumitalossa käy niin usein porukkaa, että se olisi varastettu sieltä, joten minä pidän siitä huolta. Hei Nuuska, tulin katsomaan timanttia. Nostas se takamukses siitä ruohikolta ja heitä tojonkin järveen ja näytä timantti. Älä herätä nukkuvaa karhua, no tules sitten katsomaan timanttia. Olen ollut tässä koko päivän ja en ole nähnyt ketään paitsi muutaman hattivatin. Timantti on tallella. No Nuuska, missä se sitten on? Joku varmasti vei sen silloin kun nukuit. Anna anteeksi. Hei niiskuneiti, myyjä Nipsu, Nuuska Muikkunen kurja konna nukahti ja timantti on varastettu. Joku varmasti aikoo käyttää sitä pahaan. Mitä teemme nytten? Oi voi, mennään etsimään, mamma ja pappa, he tietävät mitä tehdä. Mamma, pappa, timantti on varastettu. Oi apua, mitä teemme nytten? Okei, hajaannuttaan ja kysytään Muumilaakson asukkailta ja katsotaan, jos joku tietäisi asiasta jotain. Ja Nuuska Muikkunen, mene sinä etsimään vielä teltalta, jos se olisi vaikka ollut vain piilossa. Ja vartioi myös telttaa, jos ryöstäjä palaa. Minä menen Muumipeikon kanssa. Ei tässä mitään tutkimista tarvitse, Nipsu sen vei, kaikki sen tietää. En tasan vienyt. Rauhoitu taas nyt. Nipsu ei vienyt timanttia. Nyt sinä menet niiskuneidin kanssa ja Nipsu menee Muumipeikon kanssa. Minä menen papan kanssa. Ja Nuuska palaa teltalleen, tavataan täällä illalla. Ai hei Hemuli, oletko sattunut näkemään timanttia? En ole, mutta oletko sinä sattunut näkemään nyrkkiäni? Merkö, tiedämme, että rakastat kiiltäviä esineitä, ja olet varastanut ikuisen elämän timanttimme Nuuska Muikkusen teltasta. Anna se takaisin, huutomerkki. Niin, anna se takaisin tai muuten saat katua sitä. Nipsu, uhkailetko sinä minua ja en ole vienyt timanttia? Jos olisin vienyt timantin, kasvillisuus olisi kyllä jäätynyt siitä kohdasta, josta olen kulkenut. Kuten näet tämän lumen. Ai niin, anteeksi Merkö. Anteeksi. Hei Nuuska, se ei ainakaan ollut Merkö. Nuuska, missä olet? Mitä jos Nuuska varasti timantin? Nuuska olisi ottanut teltan mukaansa. Ai joo, totta. Hei Muumi ja Nipsu. Nuuska Mukkunen on kadonnut. Ai herttinen, mitä jos Nuuska on siepattu? Mennään etsimään mamma ja pappa. Niin teemme.